Mä en tiennyt, että äitiysvaatteet on noin hyvän näköisiä. Niin sulla ei ollutkaan vielä syytä shoppailla niillä osastoilla. Hyvä, että sä päätit kuitenkin tulla kouluun. Tai siis tehdä. No, mikäs sai sut muuttaa mieltäs? Mä tajusin, että mä oon ikinä välittänyt siitä, mitä muut ajattelee. Jos jollakin on ongelma mun mahankaan, niin se on ihan hänen ongelmansa. Tuo on hyvä asenne. Pidä toi. Sitten mä sanoin Kikalle, että se vois... Hakisit sä tolle mulle vähän vettä? Teette. Hei, pitäisikö mun ilmoittaa tälle opettajalle, että mä ei tule enää näkyä täällä? Hei, come on. On se nyt itse varmaan 6 lasta pyöräyttänyt. Eikö se tajus sanomattakin? Kai sun nyt joku ilmoitus pitää tehdä. Ja sun kanssa, jos sä et pitää tai isyyslomaa. Moi. Teillä on vissiin vauva tulossa. No mitä sitten? Sitä vaan, että onneksi olkoon. Kiitti. Sä syöt leipää, mulla on just ruoka valmiina. Joo, mulla ei ole ruokahalua, kiitos sun. Sä voisit puhua sen Larin kanssa ja selvittää teidän Ei vaan sun ei olisi ikinä pitänyt puhua Larin kanssa. Sä sait mut näyttää täysin idiootilta sen silmissä. Moi. Moi. Onks kaikki ihan hyvin? Joo. Miten koulussa sujuu? Hyvin. Nyt kaikki tietää, että mä oon raskaana. Ja kaikki ilmeisesti suhtautu siihen ihan hyvin. No joo. Ceciliakin onnitteli, vaikka yleensä se vaan ok päätää. No niin mä arvelinkin. Lukiolaiset on sen verran kypsiä, ettei ne tuollaisesta nyt mitään numeroa tee. Niin. Pelkäsin ihan turhaa. Mut en mä ois kyllä uskaltanut kertoa, että sä ois puhunut mulle järkeä. No sitä vartenhan me äidit ollaan. Autetaan aina kun tarvii. Mäkin haluan olla sellainen äiti. Paras mahdollinen. Parhaatkaan äidit ei aina ole ihan täydellisiä. No onneksi. Sittenhän mullakin on vähän varaa mukailla. Sitä paitsi täydellinen äiti olisi ihan sairaan rasittava. Ja tylsä. Ja susta ei tylsä äitiä saa tekemään. Susta tulee tosi hyvä äiti. Tää vauva ei voi edes aavistaa, kuinka paljon stressiä se on aiheuttanut pienen elämänsä aikana. No onneksi sillä on aika sisukas äiti. Ei ihan heti luovuta. Odota vaan, että se syntyy. Sit sun stressattavaa riittääkin. Kiitti. Tuo lohduttikin hirveästi. Oh, sori. Mut muista, että sä voit aina pyytää kummitädiltä apua. Ihan isältä. Siis multa. Ei sun isältä. Mut jättöhän sit sun fajalta. Tosi outoa, että kaikki, kenellä mä oon kertonut, jotenkin suhtautunut tähän niin... Tää potkii mua. Saaks kokeilla? Mäkin haluan. Ei rauhoittukaan. No kokeilkaa sitten. No oliks tää nyt potku? Mä en tuntenut kyllä mitään. Oh! Nyt se fuda. Juokse se potkii? Sitten se varmaan syntyy aika pian. No onneksi. Mulla alkaa olla aika iso olo. No mut hei, raskaus on aika iso juttu. Jännittääks teitä? Ainakaan te ei tarvii enää kauaa odottaa. Ja tuutte sit heti näyttää sitä kouluun. Vauvat on niin söpöjä. Vitsi, musta on ihanaa, että me saadaan Pihlaajakadulle taas vauva. Toivottavasti sä oot tota mieltä vielä sit, kun mä tukin hissin lastenvaunuun. Mun kuulemma varaudu menee portailla. Se ei onneksi olkoon, toi on tosi hieno juttu. Kiitos. Miten kaikki on niin innoissaan tästä? No, koska säkin oot. Se tarttuu. Mun olisi pitänyt tulla vauvakaapista ulos jo paljon aikaisemmin. Ja mä käyn vielä tilaa smoothie. Haluatko sä jotain? En mä kiitos.
Siis miten kukaan voi hankkiutua paksuksi tämän ikäisenä? Siinä menee kroppakin ihan pilalle. No niinpä. Mä en ainakaan haluais näyttää miltään emakolta. Sitten Sanni vielä luulee, että sitä ihaillaan, vaikka oikeasti kaikki pitäisi tehdä idioottina. Mun käy melkein sääliksi sitä. Melkein. Sanni voi syyttää vaan itteensä. Saunas tälleen pitkä. Sä oot kieltämättä ollut viime aikoina suhteellisen raskasta seuraa.